Se alkoja on. Tuo. Ympäri saadaan tehdä tässä. Tässä on just fiksuja juttuja tälläkin naisella, nyt on Euroopan johtajalla, mitä tämä nainen on, niin sitä on haastatellut tuossa ihmiset jatkuvasti, niin esimerkiksi oksenut tällaisen jutun, että autokorjaamot aina, huoltopaikat on yleensä aika likaisia ja sellaisia, että se on kaikenlaisia juttuja. Mutta tilillä kaikki tietää. Autopuolella lähti huoltoon hommaa ja kaikkia niin viimeisen päälle näköistä. Ja se luo sen kuvan, että tuossa laksorituotostakoista, kun se on tehtyyn paikkaan ja hienot mittarit, johdot pannaan vaan kiinni ja katsotaan niin hirveän viisaita niin ajatuksia, että vaikuttaa ihmisten näkökaupassa ja mielipiteeseen. Hyvin hoksaa tommosia jänniä juttuja. Sen takia ei pärjää sitten. Mikä pistalla, niin vai onko lähteessä?